Yrittäjyys on epävarmuuden sietämistä, mutta yhtäältä sitten näin ajatellen, että riski on aina mahdollisuus. Jos onnistuu, niin sä saat aina korjattua vähän isomman potin. Että se kun voit niin kun sitä omaa niin kun taloudellista tilannettasi, jos tulee jackpotti kohdalla, niin aika merkittävällä tavallakin kohdetaan. Ja sitten on siinä se, niin kun se työn itseellisyys ja tämmöinen raseologia, sisäinen yrittäjyys, mutta on siinä se sisäinen johtajuus myöskin.